Nyt, nyt et hytky siinä, Aisku, perkele. Mä tykkään tosta ponnarista. Nyt, Aiskuska. Shut up. Aisku, et sä voi nojata mun paljon, mun jalat murtuu. Et sä voi itkeä. Olisiko nyt ihan ok? Kyllä tuoda menee hyvin ja mä oon sille, minä menin aivan paskasti. Mä menin aivan huonosti, Ada meni hyvin. Ei, älä mitäs tekee, aa joo, no niin, nyt on... Hei nyt Tuuli, pysyt siinä, saat vakautin. Hei nyt oikeesti Aisku, kerää itse, sä et ole noin tyhmä. No niin hyvä oikeesti. Mun meni niin paskasti, ettei mitään rajaa. Mä vaan itkeä sen takia, että mä oon niin huono. Älä hyydy. Hyvä. Se vähän hyytyy, mut ei se... Ei se hyytyy, vaan kuitenkin se käyttää siellä. Ei, se on asti pian, se ei haittaa. Joo. Ei se mitään. Ei se haittaa. Siitä tulee ehkä tonne, mut se ei nyt oo niin pahaa. Nyt ihan vaan hiljaa. Onks mun meikit levinny? Ei ole. En nyt olisi kun rauhoitu, kato. Me katsotaan, että hän menee kauniisti käyntipiruotin dad. Ja matka jatkuu. Siellä on ihana kysymys. Oi. Oi. Mulla menee niin hyvin tää, et mä en kestä. Niin pääsee, mut tässä ei paljon kävellä nyt. Tässä tulee BFF seuraavaksi, niin sit tulee vielä kaikki kolme putkea. Tartaa oikeesti nyt 3 minuuttia. Mietin kuin pitkä tarta oikeesti on. Kun se ei unohda, kun se on tottunut tähän stressiin. Ylös. Aisku nyt, stop! Aisku, tää koko kamera. Aisku nyt, shhh! Mä voin nyt hävettää mun varataan, kun mä katsotin tätä. Aina loppuasti. Eiks tää ihan skolossa? Jep, aina vaan ylpeä. Tää puhelin menee tuli rikki, kun mä seisasin johonkin. Hei nyt, Aisku! Ylös.